No. Ennen ihmiset asu savupirteissä. Ne oli karjakin. Savusaunat oli siinä. Niin, ja lehmät ja vasikat ja hevoset ja kadat oli kaikki siellä samassa huutolissa. Haluatko joku paistaa sieltä puolella? No. Se on, siinä on kolme makkaraa sitten. Siinä oli hyvä makka sillä puolella. Ei sieltä raakia enempää pitää. Mitä ei jaksa? Paistella. Mä en huomannut vaan aikaisemmin, että tuossa on toi lintu. Tai mikä? Mukanistelä. Mikä? Mistä mä laitan tuon mehukanisteri? Se jäi autoon. Se jäi. No toi Eila on niin vitsikkäällä päällä tämän. Pisti mut jo uudelleen koulutukseen. Joo. Mikäs kun niin, se on se kaatune puut joo, kun mä ensin kehun kun syttyi helppitikulla valakeen, että kyllä on hyvä, mutta sitten mä olin vähän perumaan, että mä viikon ainakin pistäisin sitä vielä puuun. Se on paperin jokaisen.